meidän kotigalaksi on täynnä eri elämänvaiheessa olevia tähtiä. Niitä syntyy ja kuolee hissukseen koko ajan. Ja jos me katsotaan yötaivaalle, niin tämä tähtien syntyprosessi on läsnä paitsi Orionin tähdistössä, Orionin vyöltä riippuvassa, Orionin suuressa kaasusumussa ja myöskin sitten ihan tässä iltataivaalla näkyvässä seulasissa ja niiden pikkutähtirypäleessä. Ja nämä tällaiset tähtien lastentarhat ja tällaiset värikkäiltä näyttävät hehkuvat kaasupilvet on varmaankin yksi tunnetuimmista ja kaikkein kuvauksellisimmista tähtikuvien aiheista, mutta mikä nämä niiden hehkuvat onkalot ja tummat pilarit ja kaikenlaiset kaasusuihkut siellä oikein aiheuttaa? Eli mitä näissä pilvissä todella tapahtuu? Miten tähdet syntyvät? Ja meille on tullut tästä puhumaan tänä iltana Emma Manfors Helsingin yliopistosta. Tervetuloa, Emma. Yes, kiitos. Ja nyt toivottavasti ihmiset kuulee mut. Hyvin kuuluu. Ja näkyy screen ja kaikkea semmoista. Eli joo, tänään mä puhun niin kuin tähtien synnystä, tähtien vesestä aineesta ylipäänsä. Ja noin. Ensinkin tämä pitäisi nyt päivittyä. Okei, se voi olla vaan. Joo. Musta jo sanottiinkin, eli mä oon väitöskirjatutkija, jatko-opiskelija, mitä mihin haluukaan käyttää Helsingin yliopistossa. Ohjaajana on Mika Jubela. Ja aiemmin hankin maisterin Kumpulasta myös samasta aiheesta. Että ennen olen ollut oikeastaan humanisti, mutta sitten siirtynyt tähtitieteeseen. Ensin mä voisin kertoa pari ihan perusasiaa, termistöä ja muuta, mitä mä tuun käyttää tässä esitelmässä. Eli mittayksiköistä ensinkin. Yleensä kun puhutaan tähtitaivaasta, niin se on niin kuin tämmöinen ympyrä meidän ympärillä. Ja ympyrä on 360 astetta. Ja sitten, koska asiat on aika pieniä yleensä, niin käytän yksiköitä nimeltä kaariminuutti ja kaarisekuntti. Eli 60 kaarisekuntia on yksi kaariminuutti ja 60 kaariminuuttia on yksi aste. Vertauksena esim. Tämmöinen kuva, niin kuutaivaalla tietenkin vähän riippuu kuun vaiheesta ja kuinka lähellä se on, mutta noin puoli astetta. Ja sitten meillä on tietenkin fyysistä mittaa, ja nämä yleisimmät yksiköt, mitä käytämme, on AU, eli astronominen yksikkö, eli keskimääräinen etäisyys maan ja auringon välillä, noin 10-11 metriä. Sitä käytetään usein, kun puhutaan yhdestä aurinkokunnasta tai tähtikunnasta. Sitten käytetään myös tämmöisiä parsekkeja, noin 3,3 valovuotta. Ja niitä me käytetään sitten, kun puhutaan etäisyyksistä eri pilviin, niin kuin tähtien väliset etäisyyksistä. On tietenkin muita mittoja, kun lähdetään pois galakseista, mutta ne ei ole tähän relevantteja. Sitten vielä tämmöinen kertaus fysiikan tunneilta, eli aallon pituudet. Tietenkin valoa tulee monessa eri muodossa. Tämä mun esitelmä keskittyy eniten tänne infrapuna, mikroaalto, radioalueelle. Mutta tietenkin meillä on myös kaikki gamma, röntgensäteet ja niin edelleen. Tässä yläpaneelissa myös nähdään semmoinen kuva, mikä kertoo, kuinka paljon minkäkin aallonpituuden valoa pääsee läpi meidän ilmakehästä. Eli käytännössä, jos se on tässä 100%, niin mikään ei pääse läpi ja sitten nollassa kaikki pääsee läpi. Se on ihan hyvä meidän niin kuin elämän kannalta, että muun muassa gamma- ja säteet ja röntgensäteet ei pääse hirveän hyvin ilmakehän läpi. Täällä vähän kärventyisi. Sitten meillä on kätevästi tämmöisiä ikkunoita näkyvän aallonpituuden alueella ja sitten radioalueella. Tämä tarkoittaa, että me voidaan tehdä tähtitiedettä näillä alueilla maan pinnalta ja tietenkin myös avaruudesta. Semmoinen myös ihan kiinnostava yhteen sattuma niin sanotusti on, että
voimme huomata, että tässä on auringon säteilyn käyrä tässä keskellä, ja se täsmää aika hyvin tähän näkyvän valon aallonpituuteen. Se ei sinänsä ole ihme, että kun elämme planeetalla, missä tulee tämmöistä säteilyä, niin elämä kehittää silmät, mitkä näkee juuri tämmöistä valoa. Nämä viivat on sitten erinäisiä teleskooppeja, mitä olen käyttänyt tutkimuksessa. Mutta ensin voitaisiin lähteä sillä, että mikä tämä tähtien välinen aine oikeastaan on. Eli tässä meillä on semmoinen kiva kuva galaksista nimeltä IC438, joka on noin 130 miljoonaa valovuotta maapallosta. Ja siinä nyt näkee kaikenlaisia eri komponentteja. No yksi, mikä ei oikeastaan näy tässä kuvassa, mutta mikä melkein kaikilla isoilla galakseilla on, on musta aukko keskustassa. Voi olla miljoonia, miljardeja auringon massoja on massaltaan ja yleensä siellä ihan keskustassa. Sitten tietenkin selkein asia on tähdet. Eli nämä kirkkaat tähdet, missä on tämmöinen ristikuvio, niin oikeastaan lähitähti, eli meidän galaksin sisäisiä, joka on vaan diffraktiokuvia teleskoopista. Mutta sitten nämä kaikki pienet pisteet täällä kuuluu tuohon galaksiin. Ja täällä me nähdään, että keskustan lähellä on semmoista punaisempaa. Yleensä ne on vähän viileämpiä, vanhempia ja pienempiä tähtiä. Ja sitten meillä on myös tämmöisiä sinisiä, kuumia, yleensä isompiin nuoriin tähtiin. Mutta sitten meillä on myös tämmöistä, no vähän homeition näköistä ruskeata juttua täällä spiraalihaaroissa. Ja tämä on oikeastaan tämä mun tutkimuksen aihe. Käytämme termiä ISM. Yritän olla käyttämättä lyhenteitä, mutta se voi olla, että mä vahingossa sanon sanan ISM, eli Interstellar Medium, tähtien välinen aine. No sitten, mistä tähtien välinen aine koostuu? Onkohan tämä kuva tällä tiellä? Kiirretäänpä se alas. Joo, eli tietenkin tähtien välistä ainetta on kaikenlaista erilaista. Käytännössä kattaa kaiken galaksin sisällä, mikä ei ole tähdissä, planeetoissa, muissa tämmöisissä kiinteiskappaleissa. Sen olomuodot riippuu aika paljon siitä, että lämpötilasta, vähän mis päin galaksia me ollaan. Mutta siellä on paljon atomeja ja ioneita. Kuumimmilla alueilla tietenkin kaasu on ionisoitunutta, eli siellä on vapaita elektroneja ja sitten esim. Helium- ja vetyytimiä. Mutta sitten jos on vähän viileämpää, niin sit siellä on myös niin sanotusti kokonaisia atomeita. Kun mennään vielä vähän viileämmille alueille, niin molekyylejäkin voi muodostua. Tietenkin yleisimmät alkuaineet avaruudessa on vety ja helium, vähän niin kuin kaikkialla muuallakin universumissa. Ja tähtiväisessä aineessakin on usein semisimppeleitä molekyylejä, vettä ja hiilimonoksidia, ammoniakkia, kaikenlaista semmoista, mutta myös useita satoja kompleksisia orgaanisia molekyylejä on löydetty avaruudesta. Ja ne just löytyy näissä kylmissä ja tiheissä pilvissä. Tässä on esimerkki yhdessä semmoisesta. Käytännössä ne on ne molekyylit, mitkä muodostaa elämän myös maan päällä. Sen lisäksi noin prosentti tähtien välisestä aineesta on semmoista kuin pöly. Ja tämäkin on taas vain näillä kylmemmillä ja tiheimmillä alueilla. Eli yleensä pöly on semmoinen, siellä on joku silikaatti, rauta, hiili, ydin. Ja sitten sen ympärillä on niin sanotusti jäätynyttä, vaikka hiilidioksidia tai vettä. Ja nämä on kooltaan joku ehkä mikrometrin luokkaa, eli aika pieniä nekin. Tämän lisäksi tietenkin siellä on kaikenlaista säteilykenttiä, magneettikenttiä, muun muassa tähdet säteilee isolla aallonpituusskaalalla, varsinkin kuumat tähdet säteilee paljon, paljon ultraviolettialueella. Ja sitten tietenkin on kaikki pimeä aine, pimeä energia, mutta ne on niin kuin, ei kuulu mun tutkimusaiheisiin, niin mä jätän ne huomiotta nyt tässä. Mutta mun tutkimus keskittyy tarkalleen näihin tiheisiin molekyylipilviin. Ja nämä on semmoisia, että ne on sen verran tiheitä, että ne pystyy suojelemaan itseään ulkopuolelta tulevalta UV-fotoneilta. Eli tämä tarkoittaa, että näiden pilvien sisällä on tosi kylmä, noin 10-100 kelviniä, eli kunnon pakkaslukevat.
Ja jos miettii, että kosminen mikroaaltotausta on noin vähän alle 3 kelvi, niin aletaan mennä jo sille alueelle. Ja tiheys on avaruudelle hyvin suuri, eli yli noin 10 potenssiin 4 vetyatomia per kuutiosenttimetri. Tietenkin jos vertaa muun muassa siihen, mitä meillä on maan pinnalla, niin sehän nyt ei ole mitään. Mutta kuitenkin nämä on hyvin merkittäviä kohteita sen takia, että täällä esiintyy niin paljon eri kemiallisia komponentteja, eri molekyylejä, pölyä. Ja tämä on myös ainoa paikka universumissa, missä me voidaan muodostaa uusia tähtiä. Eli nämä on tosi kriittisiä paikkoja, jos me halutaan ymmärtää, miten tähdet syntyy ja miten ne kehittyy niiden nuoruusiässä niin sanotusti. Eli me tiedetään semi hyvin perusaskeleet siitä, miten tähdet syntyy. Eli käytännössä se voi tapahtua näin, että meillä on joku pilvi avaruudessa. Yleensä siinä on sitten ympärillä jotain harvempaa ainetta, joku semmoinen tihentymä. Jotain voi tapahtua. Tässä kuvassa esimerkiksi on se, että jossain semilähellä massiivinen tähti räjähtää supernovana. Mutta tämä voi myös olla, että vaikka jossain lähellä on syntynyt tähtiä ja nuoret tähdet on tosi aktiivisia, niin tämä säteily, mikä tulee näistä nuorista tähdistä, niin se saattaa myös aiheuttaa energiaa ja se on turbulenssia tähän pilveen. Tietenkin myös ihan vaan, kun atomit liikkuu pilven sisällä, niin siinäkin voi olla turbulenssia ja sekin voi aiheuttaa tämmöisen romahdusprosessin. Kuitenkin jokin asia tämän saattaa triggeroida, tai se vaan alkaa ajan myötä tapahtua, ja pilvi alkaa romahtaa. Eli niin sanotusti voimat niin kuin litistää sitä kasaan ja muodostuu tämmöisiä filamentteja. Eli käytännössä filamentti on vaan jokin rakenne, mikä on pitkä ja ohut. Tässä nyt on piirustus, ja tässä nyt on havainto Herschel-avaruusteleskoopilla Orionin pilvistöstä. Nämä on sitten tämmöisiä hyvin tiheitä alueita. Nämä on just semmoisia, että tämä alkaa tosi kylmää. Lämpötila on just alle 100 kelviniä. Ja sitten jos me zoomataan sisään yhteen filamenttiosaan, niin täällä tämä romahdus vähän niin kuin jatkuu. Eli alkaa muodostua tämmöisiä, ja käytetään termiä ytimiä, eli paikallisia ylitihentymiä. Ja materiaa tietenkin voi virrata sitten tästä ympäröivästä pilvestä näihin ytimien pinnalle. Tietenkin myös se, että jokaisesta ytimestä ei tule tähteä. Ja tämä on vähän kysymys, että niin kuin, miten jostain perusasia taas on, että meillä on nyt tämä pallo on se ydin ja tämä punainen oranssi tausta on se ympäröivä pilvi. Meillä on erinäisiä voimia, mitkä vaikuttaa joko auttaa romahdusta tai myös voi estää romahdusta. Muun muassa tietenkin täällä ympäröivässä pilvessä on turbulenssia, atomeilla on liike-energiaa, niin ne aiheuttaa ulkoista painetta. Eli periaatteessa paine voi litistää tätä ydintä kasaan. Eli tämä auttaa siinä romahduksessa. Toinen, mikä auttaa romahdukseen, on tietenkin painovoima. Nämä on kuitenkin, massat on jotain auringon massoja, luokkaa kuitenkin semi isoja, niin painovoima tietenkin haluaa vetää nämä kasaan. Sitten taas toiseen suuntaan vaikuttaa sisäinen paine. Eli atomit tietenkään, niitä ei voi tunkea niin kuin samaan paikkaan. Odotetaan taas musta tauko. Täällä nyt ei riitä voimat muodostamaan mustia aukkoja tai mitään. Eli tämän ytimen sisäinen paine yrittää työntää sitä ulospäin. Tämä painovoima ja sisäinen paine on
myös oikeastaan sama asia, mikä pitää tähdet kasassa. Sitten meillä on myös semmoinen, joka voi vaikuttaa vähän molempiin suuntiin, eli magneettikentät. Ja avaruudessahan on magneettikenttiä vähän kaikkialla. Muun muassa ilmaradallahan on oma semmoinen suuren mittaskaalan magneettikenttä, mutta nämä magneettikentät voi myös olla niin kuin pienemmissä skaaloissa, niin kuin voivat ylettyä sinne ytimeen asti. Ja magneettikenttä tietenkin voi, sanotaan, liittyä kaasuun, eli kaasu ja pöly niin kuin on integroitunut siihen magneettikenttään, ja tämä voi vetää sitä kaasua siihen ytimen pinnalle. Mutta tietenkin myös magneettikenttä voi estää romahtamista. Eli se on vähän kysymys, että kumpaan suuntaan tämä toimii. Käytännössä se, että tuleeko ytimessä tähti, niin riippuu näistä voimista. Toki sitten on tietenkin vielä se, että jos vaikka tähti on muodostumassa ja sitten tässä lähellä räjähtää supernova, niin se voi puhaltaa kaiken tämän kaasun pois. Et se on tietenkin vielä yksi ekstra askel. Mutta käytännössä se on sota paineen ja painovoiman välillä. No sanotaan, että meillä on tarpeeksi iso ydin ja tai ulkoinen paine riittää, niin me voidaan muodostaa tähti. Mitä sitten tapahtuu? No, sitten alkaa tämä tähtien syntyprosessi. Ja me nyt tähtijärjestys tykätään luokitella prototähdetkin eri luokkiin, niin tämä alkaa tämmöisessä class zero prototähdestä. Eli tässä oikealla puolella näkyy se ydin, ja siellä keskellä on se syntyvä tähti, ja nähdään, että siinä painovoima vetää sitä tietysti kaikissa suunnissa sisään, ja sitten materiaa virtaa tämän syntyvän tähden pinnan. Siinä myös, jos jotain kiinnostaa, niin tässä on tämä spektri, keskimääräinen spektri, mikä näistä kohteista näkyy. Eli nähdään, että ollaan infrapunan alueella, se on vielä täällä kaukaisilla aallonpituksilla. Tässä on sitten ihan oikeaa kuvaa tuolla ALMA-interferometrilla. Eli tässä näkyy se tähteen ympäröivä kaasukehä, ja sitten se tähti on jossain täällä keskellä, se on teidän kuvassa. Sitten kun ollaan menty vähän pidemmälle, niin tietenkin kun materiaa kasautuu enemmän ja enemmän sinne klumpin keskustalle tai ytimen keskustaan, niin jossain vaiheessa paine riittää, ja voi aloittaa vetyfuusion, eli käytännössä meillä syntyy tähti. Tässä vaiheessa on vielä semmoinen vauvatähti tai prototähti, eli se on vielä sen kiekossa, tai siis no, siellä ytimessä. Mutta kun se on jo, kun se on jo niin sanotusti syttynyt, niin kuin me sanotaan, niin tässä tähdetkin alkaa tulla paljon säteilyä, myös hiukkasia, kun tähtituuli, mutta nuorella tähdellä tämä tähtituuli on paljon voimakkaampi kuin vaikka auringolla. Ja tämä tarkoittaa, että se alkaa puhaltaa sitä kaasua pois sen ympäriltä. Eli alkaa muodostua tämmöinen tyhjiö. Tämähän tietenkin myös vaikuttaa muihin tähtiin, koska tähdet yleensä syntyy ryhmässä, ei yksin. Niin se voi olla, että jos tämä tähti tässä syntyy ensin, sitten täällä jossain lähellä on muita tähtiä, mitkä on vielä syntymässä, niin voi olla, että tämä tähti puhaltaa sen kaasun pois, ja taas ne muut tähdet ei ikinä saa tarpeeksi massaa, että niistä tulisi oikeita tähtiä. Kuitenkin tähän aikaan vieläkin niin materiaa silti virtaa sinne tähden pinnalle, ja tähdellä on tämmöinen kertymäkiekko, verrannollisesti vähän, niin kuin, tämä vähän samat kuin Saturnuksen renkaasta, tietenkin vähän eri prosessi. Tässä sen spektrissä näkyy, että siinä on jo se nuori tähti, mikä säteilee omaa valoaan, mutta sitten on myös tämä infrapuna lisäosa, mikä tulee tästä ympäröivästä pilvestä. Tässä on taas kuva, myös taas ALMAlla otettu, niin siinä jo näkyy keskustähti, tässä on sen ympäröivää kiekkoa, ja tässä on tämmöisiä tihentymiä, mitkä on oletettavasti tulee jossain vaiheessa muodostamaan planeettoja. No,
Sitten kun tähti vieläkin kasvaa tai aika menee eteenpäin, niin nyt meillä on tämmöinen nuori tähti ja sitten sillä on tämmöinen kertymäkiekko. Eli näkee, että sen tähden säteily myös siirtyy lähemmäs näkyvää aallon pituutta. Mutta siinä on vieläkin tämä infrapuna lisäsäteily tästä kiekosta, pölystä. Tämä on myös kiinnostava vaihe, koska tähän vaiheessa alkaa niin kun, syntyy kaikki planeettakunta. Eli jos miettii meidän aurinkunnan historiaa, niin täällä oli nuori aurinko. Ja sitten tässä kiekossa kappaleet törmäili toisiinsa. Ensin liittäytyi yhteen atomien välisillä voimilla, sitten painovoima alkoi ottaa haltuun. Ja kun ne törmäili ja siirtyi stabiileille radoille, niin syntyi aurinkokunta. Ja tässä on taas oikea kuva H. Altauri-nimisestä tähdestä. Tässä nyt näkyy tämmöisiä tyhjentymiä, missä ehkä on joku kappale, mikä on imennyt sitä ympäröivää ainetta. Ja sitten aletaan jo olla teini-ikäinen tähti esimerkiksi. Eli siellä on jo normi, tähden, spektri. Vähän vielä tätä kiekkoa, mutta täällä näkyy, että täällä on jo joku planeetta muodostunut. Ja tässä on oikeastaan aika hieno kuva otettu taas vaihteeksi Almalla. Eli täällä on tämä nuori tähti, ja se on se kiekko. Mutta tässä ollaan myös havaittu, että tässä on oikeastaan planeetta, joka on syntynyt. Tämän planeetan ympärillä on myös semmoinen pölykiekko. Eli tässä saattaa muodostua jopa vaikka kuu tälle planeetalle. Tai ehkä renkaat. No, semmoinen pieni sivuhuomio näistä tähdistä. Eli käytännössä tähden ominaisuudet riippuu niiden massasta. Eli tietenkin tähdellä voi olla vähän eri kompositio, mutta tähti on suurin piirtein vetyä, vähän heliumia ja vähän, mitä me kutsutaan metalleiksi, eli kaikki muut alkuaineet. Eli käytännössä se, miten tähti käyttäytyy elämänsä aikana ja myös syntymänsä aikana, riippuu sen massasta. Eli tässä meillä on nyt tämmöinen koko kuva. Siinä on aurinko, sitten tämmöinen O-luokan, eli hyvin kuuman nuori tähti, Mu Columbae ja sitten Betelgeuse, joka on ehkä aika monen tuttu Orionin tähdistöstä. Käytännössä mitä se menee niin, että kun on mitä isompi tähti, niin se elää, sen lyhyemmän ajan se elää, mutta se myös syntyy paljon nopeammin. Eli massiiviset tähdet voi syntyä jossain 100 000 vuodessa, ja isoimmat tähdet elää ehkä joku vain 1 000 000 vuotta. Verrattuna esimerkiksi aurinkoon, joka elää noin 10 miljardia vuotta, tai pienimmät M-luokan tähdet, jotka voi elää niin kuin isomman ajan kuin koko universumin ikä. Eli useita 10 miljardia vuosia siis. Ja tietenkin se, miten tähdet kuolee, niin myös riippuu niiden massasta. Mä puhun siitä sitten vähän myöhemmin. Mutta sen verran tietenkin, että Betelgeusehan on kuoleva tähti, eli se ei ole enää sen keski-iässä, vaan se on jo siirtynyt pois tästä aikaskaalasta ja tulee jostain vaiheessa räjähtämään supernovana. Tietenkin pienemmät tähdet on yleisempiä. Vähän niin kuin on enemmän pieniä galakseja kuin massiivisia galakseja, niin samaan tähdille. Mutta vaikka ne on tosi harvinaisia, niin isot tähdet on tosi tärkeitä sekä galaksien evoluutiolle, että myös tähtiväisen aineen evoluutiolle. Koska niillä on se voimakkain säteily, kuolemansa aikainen räjähtää supernovana, eli voi lisää tähtiväiseen avaruuteen hirveästi energiaa, voi heittää kaasua ulos niiden galaksista. Ja niiden syntymän ja elämän aikana myös niiden voimakkaan säteilyn ansiosta, niin ne muodostaa tämmöisiä erinäisiä alueita tähtien väliseen aineeseen. Eli tässä on kuva yhdestä tutkimusartikkelista. Sitten mitä tapahtuu tämmöisen O-luokan tähden ympärillä. Ja O-luokan tähdet on ne kuumimmat tähdet, mitä on nyt ainakin
missä me, niin kuin nykyuniversumissa. Eli ihan siinä lähietäisyydellä on semmoinen hyvin kuumaa ja harvaa aluetta. Siellä on tosi paljon voimakas säteily, röntgensäteitä, UV-säteilyitä. Lämpötila on 10.7 kelviniä, eli hyvin kuumaa. Kaikki on tietenkin ionisoitunutta. Siirtää vähän ulospäin, niin siellä on semmoinen H2-alue. Eli sielläkin on vielä ionisoitunutta ja kuumaa. Siellä myös löytyy sanotaan jännää fysiikkaa. Löydetään, nähdään tämmöisiä atomi energiasiirtymiä, mitä ei tässä oikeastaan ole mahdollisia maan päällä, mutta ne on kuitenkin tämmöisessä alueessa mahdollisia. Jos mennään vähän vielä ulospäin, niin siellä alkaa olla jo atomeita, ja jos mennään vielä vähän kauemmas, niin alkaa olla molekyylejäkin. Eli täällä lämpötila on jo, sanotaan täällä se on jo maksimissaan 2000 kelviniä, ja kun mennään tämän PDR, eli Photon Dissociation Region, fotonidissosiaatioalue ehkä suomeksi, mennään selkupinnoille, niin alkaa olla jo aika viileätä. Ja sitten siellä kauempana on sitten tämä kylmä vaihe, eli taas kerran sitä, mitä mä itse tutkin, missä sen lämpötila on kylmää ja on molekyyliviivoja ja on tätä tähtien syntyä. Mutta ehkä tärkein pointti tässä on, että ne on tosi harvinaisia, mutta massiiviset tähdet on tosi tärkeitä kun siihen, että me ymmärretään, miten meidän galaksi kehittyy ja miten galaksit ylipäänsä kehittyy. Sitten vielä tämmöisessä kaasun kiertokulku-universumissa. Eli miten se kaasu liikkuu eri vaiheista toiseen? En taas tiedä, näkyykö tämä tekstilaatikko tässä teille vai näkyykö se vaan mulle, mutta kuitenkin piirrän sitä. Eli jos mietitään tähtien synnyn kannalta, niin kuten mä puhuin, niin meillä oli tämmöisiä tiheitä ytimiä. Siellä materia romahtaa kasaan ja syntyy prototähtiä ja täällä on planeettakiekko täällä. Ja sitten sen ympärillä on kaasua, kun tähti alkaa, kun elää pidempään, niin se puhaltaa sen kaasun pois. Eli vain pieni osa tästä pilvien kaasusta muodostaa tähtiä. Iso osa sitten puhalletaan ulos tähtien väliselle alueelle. Se voi muodostaa myöhemmin uusia tähtiä. No sitten siirrytään siihen vaiheeseen, että meillä on niin sanotusti keski-ikäinen tähti ja silloin mahdollisesti voi olla planeettoja, voi olla ei. Eli tähti on semirauhallinen, tietenkin kuten meidän aurinkokin joskus vähän sylkee erinäisiä partikkeleita avaruuteen, niin muutkin tähdet tekee sitä, mutta se on aika hillittyä. Eli senkin takia mekin voimme elää tällä planeetalla. No sitten, mitä tapahtuu tämän jälkeen, riippuu taas kerran tähden massasta. Jos meillä on pienimassainen tähti, ja pienimassainen tähti nyt on, sanotaan, että pari auringon massaa, eli muun muassa meidän aurinko myös sisältyy tähän kategoriaan. Niin kun se tähti elää, niin ajan myötä vanhenee, se alkaa vähän, tai loppuu materia sen keskustasta. Tämä tarkoittaa, että se paisuu isommaksi. Eli ajatellaan, että kun aurinko kuolee, niin se syö ainakin Merkuriuksen ja Venuksen ja varmaan ehkä maapallon myös. No jossain vaiheessa se loppuu vety siitä ytimestä. Sitten tähti alkaa romahtaa kasaan, koska painovoima tietenkin jatkaa toimimista, mutta ei ole mitään säteilypainetta, mikä pitää sen tähden kasassa. No sitten tämä tähti taas tiivistyy ja kuumenee, ja voi olla, että se pystyy
lämpötila kasvaa niin paljon, että se pystyy fuusioimaan helium. Ja tätä on pari elementtiä, mitä tähti ehkä pystyy fuusioimaan riippuensa massasta. Kuitenkin jossain vaiheessa käy niin, että tähti ei millään tavalla saa enää lisää energiaa. Ja pienimmäinen tähti ei räjähdä supernovana, mutta silläkin tapahtuu tämmöisiä räjähdyksiä. Se voi heittää ison osan sen ilmakehästä ympäröivän avaruuteen. Ja sitten lopulta siellä on tämmöinen asia, mitä kutsutaan planetaariseksi sumuksi, jolla ei ole mitään tekemistä planeettojen kanssa, mutta tämä on tämmöinen vanha nimitys. Niin tämmöinen kaasupallo sen kuolleen tähden ympärillä, ja keskellä on semmoinen kuollut tähti nimeltä valkoinen kääpiö. Sitten tämä kaasu tässä tietenkin ajan myötä myös hälvenee ympäristöön. Ja sekin tämäkin kaasu, mikä on puhallettu pois tähden pinnalta, voi sitten tulevaisuudessa liittyä uudestaan tähtien syntyyn ja tuottaa sitten lisää tähtiä. Ja tässä tietenkin on se kiinnostava puoli, että kun universumi syntyi, niin oli vain vetyä ja heliumia, ehkä vähän litiumia. Mutta tähdet tietenkin elämänsä aikana tuottaa erinäisiä alkuaineita, ja kun sitten tämä tähden pinta puhaltuu avaruuteen, niin tietenkin niitä alkuaineitakin siirtyy sitten sinne tähtien väliseen aineeseen. Eli tällä tavalla me saadaan lisää erilaisia alkuaineita tähtien väliseen aineeseen, ja voidaan myös vähän katsoa, että milloin tähti syntyy. Eli jos tähti on puhdasta vetyä, niin se on oikeastaan aika vanha tähti, koska tai syntynyt alueella, missä ei ole ollut hirveästi aiempaa tähtien syntyä. Jos siinä on taas enemmän, vaikka sanotaan hiiltä, niin sitten se on ollut alue, missä on jo selkeästi ollut aiempia tähtisukupolvia, mitkä on tuottanut näitä raskaimpia alkuaineita. No, jos meillä on massiivinen tähti, niin se nyt ei ole ihan käytännössä ei ole ihan hirveän erilainen. Et siinäkin aletaan niin kuin raskaampia alkuaineita fuusioimaan keskustassa, kunnes päästään rautaan. Ja rauta on semmoinen jännittävä elementti, että vaikka kun me törmätään kaksi vetyä yhteen, tuottaa helium, mutta siinä myös tulee energiaa. Jos törmätään kaksi rautaa yhteen, niin siitä ei enää tule energiaa. Eli ihan riippumatta, mikä on tähden massa, siinä vaiheessa, kun meillä on niin kuin rautaydin, niin se on kuollut. Se ei enää mitenkään voi selvitä siitä. Kun on tarpeeksi jo tähti, niin se oikeasti räjähtää supernovana. Ja sehän on yksi universumin suurimmista räjähdyksistä. Muun muassa Betelgeuse tulee tekemään tämän joskus. Ja silloin, kun Betelgeuse tekee tämän, kun räjähtää supernovana, niin se tulee olemaan niin kirkas, että se pitäisi näkyä päivässä aikaan, jos ei ole pilvistä. No, supernovassakin siellä on suuremmat energiat kuin mitä pienemmäisen tähden kuolemassa tapahtuu. Se tarkoittaa, että myös sen supernovan aikanakin voi syntyä uusia eksoottisempia alkuaineita, näitä raskaita alkuaineita. Mutta koska supernova on niin energeettinen, niin se voi myös heittää kaasun ulos galaksin kiekosta. Eli tässä nyt on piirretty galaksin kiekko, ja se supernova on räjähtänyt täällä, ja on sitten ajan myötä heittänyt sen kaasun avaruuteen, niin kuin galaksien ulkopuoliseen avaruuteen. Tässähän voisi periaatteessa käydä niin, että kun jokainen supernova heittää pienen määrän kaasua pois galaksista, niin jossain vaiheessa galaksista vaan loppuu kaasu. Tätä ollaan joskus mietitty, että miten meillä vielä on tähtien syntyy, koska kaasun olisi pitänyt loppua jo. Ja galaksin ulkopuolella tapahtuu, tai ei vielä ihan ymmärrä tästä prosessia, mutta se on ainakin se nykyinen idea on, että kun joskus supernova tapahtuu ja kaasu lentää galaksien väliseen avaruuteen, niin se sitten lilluu siellä jonkin aikaa, ja sitten myöhempinä aikakausina saattaa sataa takaisin galaksin kiekkoon. Tietenkin jos meillä on myös sellainen galaksiklusteri, eli monta galaksia vierekkäin, niin sitten sitä kaasua saattaa myös siirtyä niin kuin naapurigalakseihin. Mutta kuitenkin tämä on ehkä se selitys, että miksi vaikka meillä ei ole loppunut kaasu tässä meidän galaksista. Ja nythän voisi ajatella, että okei, no
Säännöt on aika simppeli, että kaasupilvi romahtaa ja sitten siitä tulee tähti, että se joskus kuolee. Me nyt tiedetään kaikki varmaan ja no niin, voidaan mennä kotiin kaikki. Ei se ihan vielä noin mene. Eli vaikka tiedetään perusasiat, niin tietenkin on paljon avoimia kysymyksiä. Yksi iso kysymys, mikä on vähän liittyy siihen, mitä mä nykyään tutkin, eli tämmöisiä massiivisten tähtien syntyalueita, on, että miten nämä isot tähdet muodostuu. Koska ne on niin harvinaisia ja ne elää niin lyhyen ajan, niin niitä on tosi vaikea havaita. Tässä on vielä se toinen vaikeutus, että yleensä ne tähdet, mitkä syntyy lähempänä maapalloa, on pienimassaisia. Eli jos me halutaan oikeasti tutkia suurimmassa tähtiä, että syntyy, meidän pitää havaita vaikka galaksin radan keskustaa, mikä on tietysti kauempana, niin meidän teleskoopin erotuskyky on paljon huono. Massiivisten tähden muodostuksessa on useampi eri teoria, joka saattaa vähän päteä eri paikoissa. Ei ole ihan vielä varma, mitä se tapahtuu. Käytännössä on sellainen, että no, onko meillä niin, että meillä on monta eri kokoista klumppia, ja sitten jokaisen sisällä syntyy tähti, niin kuin tässä vasemmalla puolella, vai kuten oikealla puolella, että meillä on yksi tosi iso klumppi, mikä sitten ajan myötä alkaa, sitten niin kuin kaikki ytimet sanotusti niin kuin syö kaasua samasta ytimestä. Senkin sitten on myös kysymyksiä, niin kuin, että onko jotain muita metodeita. No, kysymyksiä riittää. Toinen tärkeä kysymys on se, että miten magneettikentät liittyy tähän kaikkiin, koska niitä on myös vähän vaikeampi havaita kuin vaikka se vaan, että pöly nähdään. Ja niiden tulkinta voi olla vähän monimutkaista. Tietenkin myös se, että avaruus on kolmeulotteista ja me nähdään se yleensä kaksiulotteisena, niin tämänkin niin meidän havaintojen siirtäminen reaalimaailmaan on aina haaste. Se, että miten tähtien synty vaikuttaa niiden ympäristöön ja myös ihan galaksien evoluutioon, on vielä aika avoin kysymys. Sitten tietenkin, jos puhutaan tästä ihan pölyn koostumuksesta, niin mistä pöly koostuu? On paljon erilaisia pölymalleja, mitkä vähän vaikuttaa siihen, miten se pöly käyttäytyy, miten se reagoi vaikka UV-säteilyyn tai magneettikenttiin, miten nämä vuorovaikuttaa. Miten ne yksilöt vuorovaikuttavat toistensa kanssa ja tämän ympäröivien energian kanssa. Kysymyksiä on loputtomiin tietenkin. Tämä nyt ei ole mikään komprehensiivinen lista. Tässä nyt on vain ensimmäiset, jotka tuli mieleen. Tässä voisin vielä sitten puhua havainnoista. Eli koska olen havaitseva tähtitieteilijä, niin tietenkin meillä pitää data tulla jostain. Ja tässä nyt taas näkyy tämä ALMA-teleskooppi, mistä tykkään aika paljon. No, tähtien syntyy voi havaita monella eri tavalla, mutta se on yksi esimerkki siitä, että oikealla on meidän lähigalaksi, eli Andromedan galaksi, näkyvässä valossa, joka on ihan tähtiharrastaja ottanut tämän kuvan. Ja sitten tämän vasemmalla puolella on yötaivas, jonka otin itse ihan vaan kameralla, eli täältä näyttää taivas ja Andromeda näkyvällä valolla. Jos meillä olisi infrapunasilmät tai kamera, niin me nähtäisiin enemmän tällaista. Eli tässä nyt näkyy Andromeda European Space Agencyn, eli ESA:n, ESAn Herschel-teleskoopilla. Eli tässä näkyy tämmösiä, nämä kaasu- ja pölyspiraalihaarat, mitkä on tässä enemmän tämmöisinä tummina vanoina. Sitten myös meidän oma taivas on aika hienon näköinen, kun linnunradan kiekko näkyisi oikein voimakkaasti. Eli se nyt ei oikein hirveän hyvin näy, mutta tässä linnunradan kiekko menee noin tässä kohtaa. Ja tässä on vaan vähän piirtänyt nämä tähtikuviot, eli Joutsen, toi Lyra ja sitten Kotka, niin ne näkyy myös tässä kuvassa. Ja kiitos Meridiani ry:n havaintoryhmälle, kun auttoi minua tunnistamaan nämä tähtikuviot tästä kuvasta.
Tässä tietenkin on myös se, että no, minkä takia tähtiväinen aine, niin kuin minkä takia halutaan käyttää tai joudutaan käyttää infrapunaa. Ja meillä on semmoinen konsepti kuin mustan kappaleen säteily, joka simppelimmin sitä voi sanoa niin, että se, millä tavalla jotkin kappaleet, muun muassa tähdet, säteilee, riippuu niiden lämpötilasta. Tähtiväinen aine ei toimi ihan kuten musta kappale, mutta se on tarpeeksi hyvä approksimaatio. Käytännössä tämä kuva nyt näyttää on se, että kun meillä on aallon pituus, siinä on mikrometrit, siinä on 10 mikrometriä, 1 mikrometri, niin kuumat tähdet säteilee tietenkin paljon enemmän kuin mikään muu, voimakkaammin kaikilla aallonpituuksilla. Ne myös säteilee lyhyemmillä aallonpituuksilla. Näkyvä valo ja UV. Kylmät tähdet, noin 20 kelviniä tässä, niin säteilee sitten semmoisella näkyvä ja ehkä lähi-infrapunan alueella. Tähtiväinen aine taas säteilee sitten tämmöinen kaukoinfrapunaan ja mikroaaltoradioalueelle. Havaintometodeitakin on monia, mutta tässä mä nyt kerron ne päätyypit. Eli ensimmäinen ja ehkä sanotaan helpoin on jatkuvan emission havainnot, englanniksi continuum observations. Käytännössä se on sitä, että vähän niin kuin mitä meidän silmä näkee, että meillä on putki ja se kerää valoa ja se kertoo meille, mitä se näkee. Tietenkin tähän voi laittaa jotain filtteriä, että putki toimii tietyllä aallonpituusskaalalla. Mutta käytännössä tämä jatkuvan emission havainnot kertoo meille siitä, että kuinka paljon asiaa säteilee jollain aallonpituudella. Tässä on taas tämä Orionin OMC3, eli Orionin tähtiensyntyalueella oleva pilvi. Niin tässä nyt näkee, että okei, tässä kohtaa on selkeästi vähän tiheämpiä ytimiä. Ja sitten täällä on tämmöistä enemmän diffuusiaa, ja tässä on tämmöinen vähän tyhjä alue. Eli voidaan käyttää tätä havaintoa vaikka tutkimaan sitä, että minkälainen rakenne tällä pilvellä on. Voimme etsiä tiheitä ytimiä. Laskemme vaikka lämpötiloja, kuinka paljon ainetta. Tämmöisiä morfologisia ominaisuuksia. Tässä on otettu James Webb-teleskoopilla vähän semmoinen no, hienomman näköinen kuva. Mutta käytännössä siinä voi käyttää vähän samaan periaatteeseen. Eli nähdään, että tässä on tämmöinen kupla, ehkä tämän tähden aiheuttama, en ole varma. Nähdään, täällä on paljon tähtiä ja näitä kaasu on ton verran. Tietenkin me voidaan havaita avaruutta myös eri molekyyliviivoissa. Eli tässä on havaintoja Orionin tähdistössä olevassa Lambda Orionis pilvestä hiilimonoksidissa. Ja miten nämä eroavat tuosta jatkuvan emission havainnoista on se, että meillä on datakuutio. Eli käytännössä kun näissä kuvissa meillä on kaksidimensionaalinen kuva. Meillä on yksi niin kuin y-akseli ja meillä on x-akseli. Ja se on se data. Tässä taas meillä on kolmedimensionaalinen kuva, eli meillä on se sama y- ja x-akseli, mutta meillä on myös nopeus. Eli siinä voi katsoa, että kun kaasu liikkuu tällä nopeudella, niin kaasu tietyllä alueella liikkuu tietyllä nopeudella. Tässä on piirtänyt kuvan, mikä näyttää sitä emissiota eri nopeuksilla. Tässä mennään -1–4 km/s. Ja nähdään, että tässä pilvessä voi näkyä vähän semmoista rotaatiota. Eli se emissio on voimakkaampi pohjoisosassa, kun ollaan -1 km/s. Sitten kun mennään eteenpäin, niin se emissio onkin voimakkaampi täällä eteläpuolella. Eli tätä voi käyttää tutkimaan muun muassa se, miten kaasu liikkuu. Tietenkin
voidaan kombinoida eri havaintomenetelmiä, että saadaan enemmän info kohteesta. Mutta molekyylivat on hyvä just siihen, miten kaasu liikkuu. Sitten kun meillä on eri molekyylejä, niin me nähdään vähän eri osia pilvestä. Muun muassa 12 VO, niin se kertoo, se näyttää näitä niin kuin ympäröiviä alueita. Eli tätä sanotaan koko pilveä. Jos mentäisiin vaikka johonkin ammoniakkiin, se näyttää niitä hyvin tiheitä alueita taas. Eli saataisiin tutkia jotain tiheitä ydintä, vaikka tämä mikä on tässä, niin voitaisiin tehdä vaikka ammoniakkihavaintoja, ja sitten nähtäisiin, että se ylettyy paljon pienemmälle alueelle, vaikka esim. Tuolla tonne. Sitten meillä on tietenkin spektroskopia, eli miten se käytännössä toimii, niin meillä on valoa, ja sitten meillä on joku hila siellä putken sisällä, joka hajottaa valon eri komponentteja. Eli sitten tulee joku tämmöinen, tämä on yksi prototähden spektri, mutta spektri on tietenkin auringosta ja ihan kaikista sattuu. Spektroskopia on sinänsä hyvä, että siinä voi nähdä minkälaisia eri elementtejä tai atomeita ja molekyylejä näkyy siinä kohteessa. Et tässäkin näkee, että tässä prototähdessä on paljon erinäisiä hiilidioksidia ja muita hiilipohjaisia elementtejä. Ja sitten tietenkin voidaan tutkia pölyn polarisaatiota. Eli käytännössä se on, että jos valo kuvittelee aaltona, niin ja nyt voi aaltoilla mihin suuntaan tahansa. Se on polarisoimatonta valo. Mutta valo voi myös olla polarisoitunutta, eli käytännössä vaikka sanotaan, että se vaikka aaltoilee vaan tässä niin kuin tämmöisessä akselissa, eikä missään muussa suunnassa. Käyttäen tietynlaisia instrumentteja, polarisaattorit, niin me voidaan havaita tätä valoa. Voidaan katsoa, että mikä osa sit valosta, mikä me havaitaan jostain kohdasta, on polarisoitunut. Sitten voidaan käyttää, mitä me tiedetään pölyn ominaisuuksista ja magneettikentistä, ja voidaan käyttää sitä polarisaatiota laskemaan paikallinen magneettikenttä. Tässä on muun muassa yhdestä paperista otettu tämä Pillars of Creation, hyvin kuuluisa kohde taivaalla, otettu sen magneettikenttää. Tässä vähän näkyy, että tämmöiset suuremmat skaalamagneettikentät, niin tässä pilar kakkosessa, niin magneettikenttä on aika samassa suunnassa kuin tämä pilari, mutta sitten taas esim. Pilar 1A:ssa, niin se on, siinä on vähän enemmän tämmöistä, sotkua sanotaan. Magneettikenttiä voi tutkia isolla mittaskaalalla, kuten tässä, tai sitten myös ihan hyvin pienellä mittaskaalalla. Eli tässä on tämmöisiä tähtien pieniä ytimiä, missä sitten on tutkittu niiden ytimien sisäistä magneettikenttää. Ja siinä taas voi nähdä, että kenttäviiva menee vähän tällä tavalla tässä. Eli tässä kohtaa voisi olla, että tuo magneettikenttä ohjaa kaasua ytimen pinnalle. Ja kuten mä sanoin, niin useinhan me kombinoidaan näitä. Eli se on, kun voidaan käyttää vaikka jatkuvan emission havaintoja näkemään, että okei, tältä tämä kohde näyttää, näin paljon materiaa tässä kohteessa on, tämä on se lämpötila. Sitten voidaan käyttää molekyyliviivoja katsomaan, että okei, tämä pilvi, tämän sisäinen liike on tämän suuntaista. Sitten meillä on vielä magneettiviivat, jotka menee jossain tietyssä suunnassa. Voidaan kombinoida ja katsoa, että okei, ehkä nämä magneettikentät ohjaa tätä pölyä tai toistepäin. Tai se, että mitä siellä pilvessä tapahtuu. Me koetaan rakentaa semmoinen kolmedimensiaalinen kuva sitä alueesta, mitä me tutkitaan. Ehkä jotain kiinnostaa, miten niin kuin ammattitähtitieteessä tehdään havaintoja, niin no, tämä ehkä nollas askel on se, että mietit, että no minkä kysymyksen mä haluan vastata. Mut otan siinä, että me valitaan meidän kohde ja tehdään havaintoaikahakemus. Eli yleensä menee niin, että
Observatoriolla on sellainen, että nyt voitte lähettää hakemuksia ja sitten ne valitaan jonain päivänä. Niin tehdään sellainen hakemus, missä kertoo, että okei, me halutaan havaita tämä kohde ja haluttaisiin, siinä menisi näin paljon aikaa. Ja tässä on se syy, että kirjoittaa sellainen tieteellinen selitys sille, että niin kuin, miksi tämä havainto olisi kiinnostavaa, miten tämä auttaa tähtitieteellistä yhteisöä. Sitten just tehdään tämmöinen hakemus, missä on kaikki tekniset ja tieteelliset perustelut, ja sitten yleensä se menee jollekin paneelille, joka päättää, mikä on hyvä hakemus ja mikä on huonompi hakemus. Tietenkin yksi asia, mikä on aina hyvin tärkeä, kun tekee havaintoja, riippumatta siitä, oletko ammattilainen vai ei, on varmistaa, että sun kohde näkyy taivaalla. Muun muassa sanotaan, en lähtisi Suomesta käsin havaitsemaan jotain etelän pallon puoliskon tähtikuvioita, koska ne ei vaan näy. Ja sitten tietenkin pitää katsoa, että okei, ei kannata havaita silloin, kun vaikka kuu on taivaalla, koska tämä on liian kirkas. No, se riippuu vähän observatoriosta, että kuinka vaikea on saada havaintoaikaa. Tämä on ALMA-teleskoopille, jossa on tosi vaikea saada aikaa, mutta tässä joku pienempi vähemmän käytetty putki voi olla, että saat paljon helpommin. Mutta jos sä saat havaintoaikaa, niin sit on kaksi vaihtoehtoa. Usein pienemmillä putkilla niin havainnot voidaan tehdä itse. Muun muassa mä olen ollut mukana tämmöisessä Bifrost-nimessä projektissa, jossa havaittiin muun muassa tota Lambda Orionis pilveä ja 7 eri kohdetta korealaisella TRAO-nimisellä putkella. Ja nämä havainnot tehtiin etänä, koska nämä oli 2020-2021. Eli käytännössä mulla oli tämmöinen ruutu, missä oli semmoinen ohjelma, joka kertoi putkelle aina, että okei, ensin havaitset tämä kohde, sitten havaitset toi. Tuli kaikki kalibraatiot ja muut teleskoopin liikkeet siinä myös. Sitten minä valvoin kaiket yöt ja katoin, että onko sää hyvä. Eli täällä ei nyt ehkä näy tässä screenshotissa, mutta siinä oli antennin lämpötila, mikä kertoo siitä, että kuinka hyvä signaali meidän teleskoopissa on. Sitten seuraan, että okei, teleskooppi osoittaa siihen, miksi sen pitää. Ja katso vaan, että putki ei kaadu. Ja katso myös se, että kissa ei kävele tietokoneen päälle, joka on semmoinen bonushaaste. Mä oon myös tehnyt, meillä on yliopistossa semmoinen havaintokoulu, missä tehdään La Palmaan sijoittuvalla Nordic Optical Telescopeilla etähavaintoja. Minä on taas etänä, tehdään Turusta. Tietenkin jos saa oikeat havaintoaikaa muun muassa notille, niin voi olla, että monet menee sinne paikan päälle. Eli sit sä lennät vaikka Kanarian saarille ja matkustat sinne vuoren huipulle ja teet ne havainnot sieltä käsin. Toinen vaihtoehto on tietenkin, että observatorio tekee havainnot. Ja tämä on yleisempi, kun on iso kaukoputki, muun muassa ALMA. Eli sä et sinne yleensä pääse, vaan siellä on paikalliset havaitsijat ja paikalliset insinöörit, jotka tekee ne havainnot. Sitten jossain vaiheessa sä saat ladata ne itse. Tämä on myös tietenkin muun muassa Herschel, joka on avaruusputki, niin sinne nyt ei pääse muutenkaan. Niin silloin observatorio teki ne havainnot ja sitten ne voi pystyä lataamaan. Sitten datan reduktio on vähän sulkeissa, koska se taas riippuu vähän käytännöistä. Tämä on nyt se, mitä mä havaitsin tuon Nordic Optical Telescopeilla. Eli havaitsin tuon Lambda Orionis pilven reunaa, niin siellä näkyy, että meillä on tämä alkuperäinen kuva, ei oikein näy mitään pilveä, näkyy vaan tähtiä. Sitten otetaan nämä bias- ja flat-kuvat, mitkä on otettu havaintoyön aikana, tehdään tämä datan reduktioaskeleet, ja sitten meillä on meidän lopullinen kuva. Yleensä jotain pitää tehdä itse, mutta tosi usein isommilla putkilla observatorio hoitaa ne ekat kalibraatiot itse. Eli ne tietää muun muassa sen instrumentin kohinan. Ne hoitaa nämä bias- ja flat-kuvat, mitkä siis kertoo esim. Likaa putken linssissä ja se, että miten se CCD-kamera siinä putkessa niin kun ottaa valoa vastaan, niin nämä yleensä hoidetaan observatorion puolelta. Ja sitten myös isommilla putkilla usein joku semmoinen skripti,
ohjelma, minkä sä voit ladata niiden sivuilta, joka hyvällä tuulella toimii, joka usein ei. Ja sitten laitat sun datan sinne ja sitten se ajaa sen kalibraation. Sitten sen jälkeen tietenkin no meillä on se data, niin sitten meidän pitää tehdä siitä data-analyysi. Tehdään se tiede, mitä me halutaan tehdä sillä datalle, joka voi ottaa niin monta eri muotoa. Yleensä se tehdään niin kuin tietokoneella koodauksen avulla. Tässä voi myös liittää semmoista, että tehdään simulaatioita, kun rakennetaan oma pilvi tietokoneella ja sitten katsotaan, mitä se näyttää ja verrataan se meidän havaintoihin. Sitten tietenkin on kirjataan paperi ja sitten toivottavasti julkaistaan se jossain vaiheessa. Mä vielä vähän puhun havaintolaitteista. Eli meillä on erinäisiä putkia, tai siis tarkennus on puhunut eniten infrapunahavaintolaitteista tai radioalueen teleskoopeista. Niin on yhden antennin kaukoputket, yleinen, eli single dish telescope, eli meillä on yksi antenni ja valo tulee siihen. Muun muassa Metsähovin radioteleskooppi, noin 14 metriä halkasijaltaan. Tai sitten Apex-niminen teleskooppi, joka on tuolla Atacaman autiomaalla. No, meillä on myös interferometri, kuten tämä Alma, mistä mä oon puhunut aika paljon. Ja tässä on monta eri putkea. Ja tämä on tietysti monimutkaisempi. Näitä putki voi oikeastaan, näitä yksittäisiä putki pystyy siirtämään. Ja se on hirveän iso homma tietenkin. Nämä on paljon, paljon isompia kuin ihminen. Eli on semmoinen hyvin hidas, hyvin iso rekka, mikä ottaa sen antennin ja siirtää sen toiseen paikkaan. Näkee tämmöisiä teitä, niin ne teleskooppipaikat on täällä teiden päädyissä. Se on hyvin tarkka prosessi, antennin pitää olla täsmälleen oikeassa kohdassa. Niin tietenkin voisi kysyä, että no minkä takia, että eikö tämä yhden antennin putki nyt ole miljoona kertaa helpompi ja myös paljon kevyempi kuin kalibroidu data, joka on tietysti totta, mutta miksi me halutaan interferometriaa? No, tässä on kysymys nyt resoluutiosta eli erotuskyvystä. Eli voi olla syytä tutkia jotain aluetta matalalla resoluutiolla, tässä kuvassa näkyy. Vaikka me halutaan tutkia isoa aluetta ja isolla mittaskaalalla, niin sitten me ei tarvita hirveän tarkkoja havaintoja. Jos me halutaan kokonaiskuva jostain alueesta, jostain vaikka pilvestä, niin meidän pitää myös nähdä ne ytimet siellä sisällä. Ja siihen me tarvitaan korkeat resoluutiot. Sitä kautta me nähdään koko kuva. Tämä nyt riippuu tästä yhdestä yhtälöstä, mikä on ainoa yhtälö tässä, että ei hätää. Käytännössä selittää kaukoputken erotuskykyä. Eli tämä teetta-kirjain. Erotuskyky on siis se, että okei, jos meillä on kaksi kappaletta, sanotaan vaikka kaksoistähti, niin kuinka lähellä ne voi olla toisiaan ennen kuin ne näkyy meidän kaukoputkessa yhtenä kappaleena. Eli tässä, jos meidän resoluutio riittää, niin nähdään ne eri kappaleina. Jos se ei riitä, me nähdään ne yhtenä kappaleena. No, se erotuskyky riippuu valon aallonpituudesta ja kaukoputken halkasijasta. Mikä käytännössä tarkoittaa, että mitä pidempi aallonpituus, sitä isompi putki me tarvitaan. Tässä nyt ihan esimerkkinä. Jos meillä on näkyvä valo noin 500 nanometriä tai infrapuna 500 mikrometriä, ja me haluttaisiin nähdä yhden kaarisekunnin erotuskyky, mikä on ihan semmoinen ihan ok resoluutio, siis ihan hyvä resoluutio. Halutaan vaikka tutkia ytimiä tai yksittäisiä tähtiä. No, näkyvällä valolla, jos olen laskenut oikein, niin se olisi noin 0,1 metriä. Eli tämä on niin kuin harrastajaputki. Infrapunalla se olisi taas vähän yli 100 metriä halkasijaltaan. Eli tuommoista et saa niin kuin sun takapihalle ehkä. On 100 metrin halkasijaltaan olevia radioteleskooppeja, mutta se on tosi vaikea rakentaa, on tosi raskaita. Ja tähän meillä on taas interferometria. Et nyt kun meillä on se yksi putki vaan, niin se näkee valon. Ja sen halkasija on sen, niin, sen putken halkasija. Esim. Tällä erotuskyky olisi noin 10 kaarisekuntia. Mutta interferometrissä on semmoinen hauska ominaisuus, että meillä on useampi putki
me tiedetään täsmälleen, mikä se erotus spatiaalisesti niiden välillä on. Sanotaan vaikka, että näiden kahden putken välillä on 16 kilometriä, sitten tiedetään, niin kuin, onko korkeuseroja ja missä suunnassa se on. No, kun me taas voidaan miettiä valoa aaltona, niin valo saapuu jostain kohteesta, se saapuu molempiin putkiin. Koska niiden välillä on pieni ero, niin se valo on vähän eri vaiheessa, kun se saapuu vaikka putkien A ja putkien B. Tämän kautta me voidaan sitten korreloida nämä signaalit eri putkista ja rakentaa kuva, ja sen kuvan resoluutio on suurin etäisyys näiden kahden kaukoputken välillä. Eli muun muassa Alman suurin etäisyys on 16 kilometriä. Sä et voisi rakentaa 16 kilometriä radioantennia, mutta kun on interferometrejä, tämä on ihan mahdollista. Tietenkin mitä enemmän putkia meillä on, sitä parempi kattavuus, että kaksi putkea ei ole vielä hirveän hyvä idea, ja sen takia Almalkin on jotain kymmeniä putkia, jos on muistan oikein. Näitä interferometrejä on myös käytetty niin, että vaikka eri observatoriot, vaikka yksi Havaijilla ja toinen Etelä-Afrikassa, tekee yhteistyötä ja havaitsee samaa kohdetta, niin saadaan käytännössä maapallon halkaisia tämän läpimitaksi. Eli saadaan oikein hyvä erotuskyky. Tässäkin ollaan jo millikaarisekunnin resoluutiolla. Ja tämän takia, vaikka kaikki nuo kuvat, mitä näytin jostain prototähtikiekoista, oli Almalla, koska sun on pakko käyttää interferometriä, jos haluat tutkia yksittäistä ydintä tai yksittäistä prototähteä. Sitten tietenkin sen lisäksi nämä kaikki on maan päällä. Meillä on tietenkin avaruudessakin teleskooppeja. Tämä on tämä Herschel-putki, mikä on ollut hyvin tärkeä meidän alalla. James Webb-putki, mikä on ollut pari vuotta ollut siellä ja ottanut oikein kauniita kuvia. Avaruusputkissa on tietenkin, ne on hirveän kalliita. Tietenkin ei paras asia ympäristölle myöskään lähettää raketteja avaruuteen. Ja tietenkin suuri riski, että ihmiset tekee töitä jollain putkella parikymmentä vuotta, ja sitten jos yhtäkkiä käy joku vika siinä raketin kanssa, niin sitten se koko juttu räjähtää. Tai no, vaikka mitä kävi Hubblen avaruusteleskoopilla, kun oli tullut virhe siinä peilissä, ja yhtäkkiä tajutaan, että voi ei, tässä ei näy mitään, niin se oli hirveä työ mennä korjaamaan sitä Hubblen peiliä, koska se oli avaruudessa. Se korjaus ei ole siis mahdollinen James Webbin, kun se on niin paljon kauempana. Tästä taas voisi kysyä, että no minkä takia, koska me kuitenkin nähdään radiosäteilyä maan pinnalla, niin minkä takia me mennään avaruuteen ollenkaan. Ja tässä nyt on tämmöinen selitys, eli tietenkin maan päällä meidän kannalta kiva asia, eli ilmakehä, mutta tähtitieteen kannalta oikein huono asia. Eli teleskoopit rakennetaan jotenkin yleensä vuorten huipuille tai paikkoihin, mitkä on hyvin kuivia ja missä se ilma on rauhallisempi verrattuna esimerkiksi Suomeen, missä on paljon pilviä. Mutta vaikka on kuinka rauhallinen ilmakehä, niin aina sieltä tapahtuu pieniä liikkeitä. Jos ei muuta, niin aurinko lämmittää sitä päivällä ja sitten yöllä ilmakehä vähän viilenee. Eli on paljon semmoisia häiriötekijöitä. Se tarkoittaa, että kun meillä tulee fotoni avaruudesta, niin se ei mene suoraan, vaan se törmää vaikka johonkin happiatomiin ja pomppaa ja vähän sitten törmää typpiatomiin ja tämmöistä. Eli käytännössä tuo paljon häiriötä meidän havaintoihin. Halutaan tietysti päästä eroon näistä, mutta halutaan havaita sitä kohdetta eikä ilmakehää. Ja tässä nyt oikealla puolella on tuolla APEX-teleskoopilla kuva tuosta Orion pilvestä taas kerran. Ja miten me saadaan ilmakehä poistettua tästä kuvasta, on se, että me periaatteessa poistetaan kaikki suuren mittaskaalan rakenteet tästä meidän datasta. Se on tosi ok, jos me havaitaan yhtä tähteä, joka on kuitenkin pistelähde. Mutta kun me havaitaan pilveä, millä on itselläkin suuren mittaskaalan rakenne, tarkoittaa, että me ei oikeastaan nähdä sitä vähän väljempää aluetta ollenkaan. Eli nämä valkoiset viivat molemmissa on nyt saman pintakirkkauden konttuurit. Eli ja tämä on sama kohde. Eli tämä viiva tässä, tämä tiheä ydin tuossa,
on toi tiheä ydin. Tämä kirkkaampi alue on tämä. Eli nähdään, että tässä on säteilyä, mikä oikeastaan tässä ei näy ollenkaan. Tämä vasemmanpuolimmainen on tutas avaruudessa Herschel-putkella. Ja syy, miksi Herschel oli niin kriittinen ja niin tärkeä meidän alalla, oli se, että eka kertaa me nähtiin kunnolla tätä laajaa rakennetta, mitä on tähtien välisessä niin kuin avaruudessa. Eli käytännössä siinä me nähdään enemmän detailia, pystytään tutkimaan näitä kohteita niin kuin muutenkin kuin vain se ihan kirkkain keskialueen kannalta. Ehkä vielä lisäyksenä se, että nämä nyt lobit täällä on ihan vaan kohinaa, että se ei ole mitään oikeaa. Mutta tässä kyllä selkeästi näkee, että kuinka paljon enemmän tietoa me saadaan Herschelin avulla versus sitten tämän maanpäällisen putken kautta. Tietenkin siinä meidän tutkimuksessa myös kombinoitiin näitä dataa, että saatiin sekä korkea resoluutio että tämä laajamittaskaalarakenne, että sitäkin tehdään paljon. Tätä on vaikka havainto jostain pienessä kohteessa, liitetään se toiseen havaintoon samasta kohteesta, mikä näyttää ne isot rakenteet. Sitten on vielä viimeisiä asioita. Voisin vielä, no tietenkin vaikka olen puhunut nyt radioalueesta, infrapuna-alueesta koko ajan, niin tähtien väliset aineet voi tutkia kaikilla aallonpituuksilla. Tässä on meidän yhdestä aiemmasta paperista. Tämä on oikeastaan tämä ei ole näkyvä valo, vaan tämä niin lähi-infrapunaa. Mutta kuitenkin, niin siinä on tämä sama pilvi, mikä näkyy tässä. Eli näkyy tämä Helsingin metrokarttarakenne. Mutta tällä kertaa se näkyy mustana. Ja tässä nyt on semmoinen, että tämä on niin sanottu ekstinktiokartta versus tämä on emissio. Eli tämä syntyy niin, että pöly säteilee näillä aallonpituuksilla ja sitten me nähdään se valo. Tämä ekstinktiokartta näkyy niin, että taustalla on asia, mikä säteilee muun muassa tähtiä ja sitten valoa, mikä on heijastunut tästä ympäröivästä kaasusta. Ja sitten nämä kylmät aineet ei enää säteile tällä aallonpituudella, vaan oikeastaan me nähdään ne blokkaa sen taustalla tulevan valon. Eli siis sama asia kuin miksi me ei nähdä pilvisenä päivänä aurinkoa, eli pilvi blokkaa taustavalon. Niin tätä voi käyttää muun muassa tutkimaan. Niin kuin rakennetta voi tutkia myös tämän ekstinktion avulla. Ja se on sinänsä kiinnostavaa, koska meillä on nyt kaksi toisistaan periaatteessa riippumattomaa havaintoa, mitkä voi kertoa, että mitä me nähdään tässä kohteessa. Tietenkin näillä aallonpituuksilla voi myös tutkitaan myös nuoria tähtiä, koska ne taas säteilee lähi-infrapunalla. Ja ihan röntgeneenkin asti voi tutkia tähtien välistä ainetta. Eli tässä on paperista otettu kuva ROSAT nimisellä satelliitilla, jolla ollaan havaittu röntgensäteily meidän galaksin keskustasta. Eli siellä on tietysti se musta aukko, siellä on paljon tähtiä, siellä on paljon säteilyä, niin siellä on myös kuumaa kaasua. Eli nämä on ehkä vähän erilaisia kohteita kuin mitä me itse tutkitaan. Mutta kuitenkin siinäkin voi nähdä sitä rakennetta ja mitä siellä niin kuin meidän galaksin, meidän mustan aukon lähellä tapahtuu. Tässä on ollut aika paljon aihetta, mutta tässä on vielä referenssit myös näille mun alapalkkikuville ja eri papereille, joissa olen ottanut vähän näitä kuvia. Ja nyt varmaan voidaan alkaa kysyä kysymyksiä. Okei, hei, kiitos tosi paljon. Tänne on chattiin tullut tässä vaiheessa jo useampia kysymyksiä. Mä olen itse kirjoittanut muutamia myös ylös. Ja eiköhän käydä sitten ihan vaan suoraan itse asiaan. Ja niin sä vähän mainitsit, että miten nopeasti tuommoinen suurimassainen tähti voi syntyä, mutta ehkä siitä voisi puhua vähän enemmänkin vielä, että kuinka paljon aikaa tällaiseen tähden syntyprosessiin menee eri massasilla tähdillä? Mä en nyt ihan tarkkoja lukuja osaa sanoa, mutta muistan, että se on jotain niin kuin satoja tuhansia vuosia, mitkä menee just näille isommille tähdille ja pienemmille tähdille voi mennä vaikka
miljoonajakin vuosia. Eli ne kerää, isompi tähti kerää sitä materiaa sit pölystä paljon nopeammin. Tämä on myös ongelma, koska sit, kun ne syntyy ne nuoret tähdet, ne on vielä niiden emopilven sisällä, että ne on paljon vaikeampi myös sen takia havaita. Versus joku pieni tähti, joka muodostuu, niin kun se kestää niin pitkän ajan, että se ympäröivä pilvi ehtii ja hälventyy aika nopeasti. Tästä tulee väkisin mieleen myöskin samalla planeettojen muodostuminen, että onko tässä vähän niin kuin samaa ideaa taustalla. Mä oon ymmärtänyt, että esimerkiksi aurinkokunnassa todennäköisesti Jupiter ja Saturnus kehittyi ensimmäisenä, koska niiden oli pakko saada haalittua itsenänsä massiiviset kaasukehät ennen kuin aurinko syttyi ja puhalsi sieltä kaiken niin kuin käytettävissä olevan kaasun pois. Eli suuret planeetat, koska niillä on enemmän sit massaa, niin ne sit myöskin kerää sitä massaa tehokkaammin Joo. itteensä. Joo, siis no painat on nyt mä en ihan hirveästi tiedä, mutta joo, se on, kun on isompi kappale, niin sillä on suurempi painovoimaa kenttä, Niin. niin sitten se kerää suuremmalta alueelta ja enemmän sitä materiaalia. Joo, eli kuulostaa samalta. Planeettojen muodostuksesta kutsutaan nimellä runaway accretion, mutta niin tästä siinä varmaan tosiaan on sitten kyse, että kun isot kasvaa sit nopeammin ihan sen massansa vaikutuksesta. Sitten on tämmöinen, että onko galaksien välillä minkälaisia eroja siinä, millaisista tähdistä ne muodostuvat? Eli ovatko esimerkiksi eri-ikäiset galaksit erilaisia koostumukseltaan? Joo, siis galaksejahan on eri luokkia tietenkin. Et mä oon nyt puhunut enemmän niin sanotusti spiraali kierteisgalaksit, vaan miten ne on? Spiral galaxies kuitenkin. Eli on myös elliptisiä galakseja, mitkä on vaan semmoisia isoja pallotähtiä. Ja syy, miksi mä oon puhunut näistä spiraaligalaksista, on se, että ne on ne yleensä, missä on sitä pölyä. Eli elliptiset galaksit, ne yleensä koostuu isosta määrästä yleensä vanhempia tähtiä, eli viileämpiä tähtiä, koska kaikki nuoret täytyy nähdä kuolla. Ja tosi vähän ainakaan kylmää galaksia. Sitten tietenkin on myös näitä epäsäännöllisiä galakseja, missä niitä voi olla jotkut sellaisia, missä on jotain pari hassua tähteä ja sitten joku paljon pimeät ainetta. Myös se kaasu galakseissa voi olla erilaista, että missä ei ole tapahtunut hirveästi tähtien syntyä jostain syystä. Tai on ollut hirveästi kaasua. Ja se kaasu, mikä on siellä, on varmaan, niissä on niin kuin pienempi prosentti muita alkuaineita kuin sitä vetyä heliumia. Sitten taas, jos on ollut galaksi, jos on ollut paljon tähtien syntyä, niin sitten siellä on eri populaatioita tähtiä. Esimerkiksi Linnunradassa on. Voidaan sanoa, että esim. Globular clusters, mitkä kiertää meidän galaksiin, niin niissä on tosi paljon vanhoja tähtiä. Ja sitten taas on myös kuumia nuoria tähtiä. Mutta joo, siis on eroja. En tiedä, oliko tuo nyt jotenkin järkevä vastaus. Mulle tuli mieleen Mutta tässä, niin sano vaan. joo, ennen. Tuli mieleen tässä nyt, kun yksi mun kysymys istuu tähän niin sopivasti, niin kiilaan vähän täällä, sori kaikki. Ja tämä on mahdollisesti inhottava kysymys, on ok, jos sä et osaa vastata tähän, mutta mulla tuli mieleen se, että kun tosiaan nuoressa universumissa, jossa ei ollut vielä ollut tätä tähtisukupolvia, jotka olisi tuottanut näitä niin sanottuja metalleja, eli vetyä ja heliumia, raskaampia alkuaineita sinne, niin silloin ne ensimmäiset tähdet koostu pääasiassa nimenomaan just vedystä ja heliumista, ja sitten siellä ei näitä niin sanottuja metalleja ollut, niin miten nämä ensimmäiset tähdet, tiedätkö, että miten ne erosi nykytähdistä, että minkälaisilla tavoilla ne olivat ikään kuin erilaisia? No, tämä pitää aloittaa silleen, että me ei olla ikinä löydetty niitä niin sanottuja population 3-tähtiä, eli ne ekat tähdet. Niitä ei olla havaittu, että ne on tällä hetkellä vielä niin teoreettisia. Mitä mä ainakin ymmärtänyt, että ne olisi yleisesti paljon isompia, eli ne eläisi myös lyhyen ajan. Se on ehkä se isoin ero, mitä mä muistan, mutta kun itse en tietenkään tutki näitä tähtiä, niin en osaa sen tarkempaa sanoa. Siis on puhuttu, että voisi olla mahdollista, että
olisi syntynyt myös pienempiä tähtiä, niin kuin tästä niin sanotusti puhtaasta vetyheliumkaasusta. Ja jos ne olisi pienempiä, ne voisi teoriassa olla nykypäivänäkin vielä elossa. Eli niitä periaatteessa voisi havaita, jos tänne löytyisi. Aivan. Mutta se, että miten ne käyttäytyy, niin sitä mä en osaa sanoa. Että tietenkin, kun puhutaan niin kuin nuorimmista tähdistä, mitkä on niin sanotusti metal rich, niin niissäkin on jotain pari prosenttia metalleja, että mikään tähti ei ole semmoinen puolet hiiltä tai mitään semmoista. Ainakaan mikään niin kuin keski-ikäinen tähti. Niin joo, jätetään nämä tähtivanhukset ja jäänteet sikseen, että ne voi ollakin sitten vähän erilaisempia. Sitten tämmöinen, että montako tähtisukupolvea linnunradassa noin keskiarvoisesti on ollut? Punaiset kääpiöt lienevät alkuperäisiä, mutta montako kierrosta noita massiivisia tähtiä on elänyt? Se on aika hyvä kysymys. Tässä on vähän vaikea sanoa sinänsä suoriin sukupolviin, kun se ei ole, niin kuin, se ei ole semmoinen, että Tauoton vanhempi tähti kiertokulku. synnyttää. Niin. Joo. Et tietenkin tässä vielä on se myös monimutkainen osa, että tietenkin Andromeda ei syntynyt tyhjiöstä niin kuin massiivisena galaksina, vaan se oli varmaan, meidän alkugalaksi oli paljon pienempi, ja sitten siinä on ajan myötä törmäillyt muita galakseja. Että niitähän on löydetty semmoisia muiden kääpiögalaksien jäänteitä, mitkä on kemiallisesti, tähdet on kemiallisesti vähän erilaisia kuin, linnunradan tähdet. Ja sitten katsot, että okei, se kääpiögalaksi on pudonnut meidän kiekkoon, ja sitten se on nyt muodostanut jonkun semmoisen, ne on vähän levinnyt kappaleiksi. Eli siis periaatteessa, jos olisi ikäarvio linnunradalle, niin sitten jos katsoo, että isoimmat tähdet elää 1 000 000 vuotta, niin siinä on semmoinen Yläraja. niin yläraja, mutta tietenkään niin massiivisia tähtiä nyt ei synny joka vuosi. Siinä on tietysti myös se, että tähtien synty ei ole semmoista niin kuin ihan lineaarista. Eli tietysti jos meillä on enemmän kaasua, niin syntyy enemmän tähtiä. Ja tähtien synnyn huippu universumissa oli, oliko se nyt punasiirtymä 2 vai 2 miljardia vuotta sitten, mä en ihan muista, mutta kuitenkin jo, katsotaan punasiirtymä 2, joka en muista, miten sen, Joitain mutta miljardeja vuosia sitten kuitenkin. joo, kuitenkin, että jonkin aikaa sitten, ja silloin syntyi tosi iso määrä tähtiä, ja nykyään niitä syntyy paljon vähemmän. Nykyään se on noin 1 auringonmassa vuodessa, eli jos miettii, että meillä on joku tähti, joka on 80 auringonmassaa, niin sitten syntyy niin keskimäärin 80 vuodessa. Aivan. Jos ajattelee, että linnunrata on syntynyt tälleen niin kuin sykäyksittäin, se voi olla ehkä täällä on jotain niin kuin hyvinkin muinaisia pienimassaisia tähtiä, jotka edelleen Joo. on olemassa. Ja sitten kun näitä pienempiä galakseja on törmäillyt, niin on ehkä sitten purskeena tullut vähän jossain vaiheessa enemmän tähtien syntymistä. Ja sitten se Joo. on ollut taas rauhallisempaa. Että tosi vaikea varmaan lähteäkin arvioimaan, että Joo. Et siis, mutta se on totta, että muun muassa ne globular clusters, pallomaiset tähtijoukot. ne, jotka kiertää aika kaukana meidän kiekosta, ja myös ne tähdet, mitkä on kai siinä galaksin ihan keskustasta, niin ne on usein semmoisia paljon pienimmäisiä ja tosi vanhoja tähtiä. Aivan, joo. Tosi vanhoja usein. Joo. Ja sitten tietenkin, kun noin 2 miljardin vuoden päästä me törmätään Andromedan galaksiin, niin silloinhan tulee semmoinen niin sanotusti starburst-vaihe. Starburst tarkoittaa vaan, että syntyy hirveä määrä uusia tähtiä. Eli kun meidän galaksit törmää, niin tähdet yleensä ei tule törmäämään, koska ne on kuitenkin niin etäällä toisistaan, mutta ne kaasupilvet tulee törmäämään. Ja tietenkin, kun me otetaan 2 pilveä ja törmätään ne yhteen, niin siinähän nyt syntyy paljon turbulenssia ja se johtaa suureen määrään tähtien syntyä. Tulee tihentymää. Sitten on tämmöinen vähän erikoisempi kysymys. Voisiko tähtien välisen pölyn sisällä olla nestemäisen aineen alueita? Eikö siellä ole yleensä aika kylmä? Siellä on aika kylmä, joo. Se, mitenköhän, mä mietin, kun se on myös tosi harvaa. Siis tietenkin, vaikka nämä on puhutaan tiheistä pilvistä, niin ne on tosi harvoin verrattuna esimerkiksi meidän ilmakehään. Niin se, että
Minusta pitäisi olla kemisti, että taisi vastata, että milloin se luokitellaan nesteeksi, niin kuin nestemäiseksi aineeksi, ja milloin se luokitellaan kaasuksi. Mutta mä en ole kyllä ikinä kuullut ainakaan, että olisi puhuttu. Se ei tarkoita, että se on ihan mahdotonta, mutta... Pitäisi olla joku aine, joka on nestemäistä ensinnäkin 10 Kelvinin lämpötilassa, että se olisi sitten käytännössä varmaan heliumia. Ja että miten lähellä pitäisi olla heliumatomi toistaan, että se lakkaa olemasta. Kyllä nyt varmaan pitää olla aikamoisessa kontaktissa, että se ei ole vain niin kuin kaasua. Joku, Näin. se faasidiagrammihan siinä on sekä paine että lämpötila. Se, mikä kertoo niin kuin esimerkiksi, milloin vesi on jäätä ja milloin se on vettä. Ja... Totta, totta, kyllä. Et must... Heliumin faasidiagrammi esiin. Joo. Et musta tuntuu, että se on, olisi aika vaikea saada tarpeeksi iso paine. Näin mä kanssa luulen vähän, joo, joo. Mulle tuli semmoinen mieleen, että kun katsotaan tällaisia, esimerkiksi vaikka tämä tarantellasumu, mikä tässä nyt on, niin sehän, en nyt muista kuinka kookas se on, mutta on siinä nyt valovuosia jokunen niin kuin leveyttä ja näin. Ja usein puhutaan tällaisista jostain molekyylipilvikomplekseista, niin nehän on järkyttävän kokoisia. Ja sitten jossain alkaa sitten ne ensimmäiset suurimassaiset tähdet ehkä triggeröidä sitten ympäristössänsäkin sitä taas niin kuin uusien tähtien syntymistä, niin mulla tuli tämmöinen mieleen, että, ja voi aivan hyvin olla, että tähän on vaikea sanoa mitä. Mä mietin, että miten pitkään tähtien syntyä niin kuin jatkuu, kun se kerran lähtee jossain alueessa käyntiin, niin kuin, ja sitten kun se tapahtuu vähän tolleen portaittain ja sykäyksittäin, niin mitenköhän pitkään sitä suunnilleen tapahtuu ennen kuin se sitten jotenkin todetaan, no nyt täällä ei ole enää niin kuin riittävästi kaasua, mistä voisi syntyä tähtiä, että nyt se loppu. Siis se tietysti vähän riippuu, että mitä siellä syntyy. Et jos meillä on sellainen alue, missä syntyy vain pienmassaisia tähtiä, niin se voi varmaan selvitä pidemmän ajan, just koska niin ei tule Niin. hirveästi mitään. Siis, no, se niin kun lyhyt vastaus on se, että niin kauan kuin kaasu riittää tietenkin. Mutta se on just tietenkin, että jos jossain syntyy iso tähti, no, mitä vaikka Orionin kaasusumua. Mulla nyt ei ole kuvaa naisslaidista, jos tajusin. Mutta siinä on just se, missä mun aiempi tai just summitettu paperi oli siellä niin kuin Orionin vyöllä alla olevassa tähtiesyntyalueella, mikä on varmaan aika monelle uussankin katsojista tuttu. Ja mun seuraava paperi on just täällä Orionin päässä, on semmoinen jättimäinen molekyylärinen kupla tai rengas siinä. Jos ajattelee, että Orionin olkapäät on, se on Betelgeuse ja Churchill, niin kuin tässä, tai oikeastaan pään kohdalla, niin siinä on semmoinen iso kupla. Niin siinä on uskottu, että noin 1 000 000 vuotta sitten siinä räjähti supernova, joka teki sen kuplan. Niin kun on verrattu siellä niin kuin Orionin vyön alla tapahtuvassa alueella sitä tähtien syntyä, niin siellä on paljon enemmän nuoria tähtiä verrattuna sit siihen tähän kuplaan, niin se on paljon vähemmän. Siinäkin on vähän tähtien syntyy. Et sinänsä tietenkin se voi olla, että tähtien synty vähän siirtää sitä seuraavaa askelta kauemmas. Et jos meillä on tarpeeksi iso kompleksi, niin sitten se voi just triggeröidä sitä tähtien syntyä vaikka siinä kuplan reunalla tai vähän kauempana. Mutta Varmaan se sitten, riippuu hirveän monesta asiasta ja sen joo. pilven koosta ja mistä ikinä. Joo. Mä vaan jotenkin sain mieleeni saa sen kuvan tällaisesta suuresta popcorn-kattilasta ja rupesin miettimään, että miten pitkään siellä poksahtelee, että ennen kuin voidaan todeta, että nyt voi kattilan nostaa liedeltä. Aika pitkään. Vähän riippuu taas se, niin kuin ihmiselle tosi pitkään, mutta Kyllä. se on, että jos se niin kuin 10 miljoonaa vuotta kestää ennen kuin tulee ekat supernovat, jos on isoja tähtiä, niin sitten se on semmoinen jotain miljoonia vuosia ehkä. Aivan, Ja joo. yksi alue voi tehdä ennen kuin se supernova oikeasti tuhoaa sen. Joo, aivan, joo. Vitsi, mahtavaa. Mulla on pari kysymystä vielä. Mä kysyn niistä helpomman ensin ja sitten mä kysyn sen tosi inhottavan viimeisenä. Niin sä puhuit siitä, että
että massiivisia tähtiä voi syntyä esimerkiksi galaksin keskustassa, niin tämä oli mulle vähän, mä ihan olin silleen, että mä oon jotenkin aina ajatellut, että spiraalihaaroissahan sitä tähtien syntyä pääasiassa tapahtuu, eli syntyykö galaksin keskustan alueella merkittävästi nimenomaan massiivisia tähtiä, tai ehkä sul, Oletko niin. sanoisin, että ehkä jotain väärin, koska mä... siis Mä siellä yritän. vanhoja tähtejä on galaksin keskustassa. Okei. Niin, no sitä, joo, tämä itse asiassa kuulostaakin fiksummalta, mä, joo. Joo, mutta se on ihan siis totta, että ne yleensä spiraalihaaroista tai haarojen välilläkin, niin kuin spiraalihaarojen välissäkin voi tietenkin olla tähtien, niin kuin massiivisen tähtien syntyy. Mutta Aivan, joo. joo, ne on enemmänkin siellä, ei keskustassa. Siellä nyt muutenkaan hirveästi kaasua kai. Aivan. Joo. No niin, no nyt olen huojentunut, koska mä ajattelin, että nyt mä oon missannut jotain oleellista. Viimeinen kysymykseni on tämmöinen ärsyttävä, että tässä vaiheessa ilmenee, että silloin kun minä opiskelin tähtitiedettä, niin tähtien synty oli juurikin tätä minunkin alaani. Ja silloin oli vielä, ja mä uskon, että tämä on edelleenkin ehkä vielä arvoituksellinen ja avoin kysymys, mutta silti aion kysyä siltä, että kun on tämmöinen käsite kuin initial mass function, eli se, että mikä määrää syntyvän tähden massan, niin ollaanko yhtään lähempänä sitä, että mikä itse asiassa määrää syntyvän tähden massan? Tiedetäänkö yhtään? Kyllä siitä vieläkin riidellään niin kuin papereissa, että se on just se vähän kysymys, että mikä siihen johtaa ja miten ne ytimet muodostuu. Se on vaikea osittain sen takia, koska taas meidän pitää nähdä ne tiheimmät kohteet, mitä on oma haasteensa. Niin se ainakaan tuntuu, että ei ole mitään semmoista selkeää vastausta. Varmaan jos kysyisi eri tutkijoilta, niin jollain voisi olla hyvin voimakas mielipide, että mitä siinä tapahtuu. Aivan. Sen verran tietenkin, että joo, jos meillä on joku pilvi, mikä on pieni ja semmoinen isolated, eli jossain vaikka vähän pois galaksin keskustasta, niin siellä tietenkin voi aika helposti sanoa, että siellä ei ole mitään massiivisia ytimiä. Mutta muuten se on vähän, että miten ne ytimet muodostuu. Muodostuuko ytimet erikseen vai muodostuuko, vai onko se, että meillä on se yksi kupla tai yksi ydin, joka sit alkaa romahtaa se ja muodostaa niitä vähän pienempiä. Ja ne on vielä avoimia kysymyksiä. Okei, okay, joo. Mä hyväksyn tämän vastauksen, koska tiedän, että tämä oli vähän mahdoton kysymys, joten olen kiitollinen. Kiitoksia Emma tästä esityksestä ja te muut, me nähdään taas sitten ensi viikolla Venuksen tulivuoritoiminnan merkeissä. Eli hyvää viikkoa ja nähdään sitten.